Kaikki säästää rahaa, mutta miksi? Tietääkö kukaan? Eihän tässä lämpimikseen leikkailla vaan. Ehkä säästötalkoisin saatais kansakin mukaan, jos kaikista ei tuntuisi, että väärin toimitaan. Valtio ei määrää mitään ohjeistelemaan. Sit kunnis kaupungeissa tapellaan. Et kuinka ilman resursseja sut hoidetaan, vaikka sote-palveluista vastaa OVA. Kunnat ei tee enää sote, paitsi Helsinki se tekee. Hyvinvointialueella vähän kaikki se niin kuin se. Siksi täytyis toimia nopee. Suunnitelmat, teoria, hahmotelmat, Ruotsin-malli, liimalli, allianssi, sote-tanssi, digi, integroitu, katkimaton hoitoketju, palvelut jalkautettu, tuottavaksi toteutettu. Ennaltaehkäisyyn kans siis panostaa. Hoitokuormaa keventää, hyteaitaa madaltaa. Mut silti lakisääteisin rahamassat pumpataan. Ja maksimisti porukkaa takas kuntiin ohjataan. Siksi palveluita ei enää saa kuka vaan. Ja somes mediassa tapellaan. Et kuinka ilman resursseja sut hoidetaan. Miksi sote-palveluista vastaa OVA? Kunnat ei tee enää sote, paitsi Helsinki se tekee. Hyvinvointialueella vähän kaikki se niin kuin se. Siksi täytyis toimia nopee. Hyte-sote-kassa, koneen rahat loppu, alelappu, monituotanto ja vastuu aina rapatessa roiskuu. Hämmentää on mieliturta, kenen antaa valtakunta, kuka näitä laskee, kun raha herra meitä käskee. Kysymyksessä on palveluverkon uudistaminen. Näillä leveillä hartioilla me pyrimme mahdollistamaan yhdenvertaiset palvelut kaikille alueen asukkaille. Vähän tämä näyttää siltä, että kaatumaan käy heikkojalkaisten lisäksi ehkä koko maa. Ja ihan syystä